Berta Hikeä-sarjan toisella kaudella pohdimme arjen luksusta. Mikä on luksusta? Minkä pitäisi olla? Ja kuka luksuksemme oikeasti maksaa? Olen Afrikan länsirannikolla Gaanassa 4 somevaikuttajan kanssa etsimässä vastauksia. Moi! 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 Tervetuloa Akraan! Hei, kiitos! Kiitos! No mikä fiilis? Jännittää. Ja mä oon jo ihan silleen, että mennään tuohon autoon nyt, että mä haluan nähdä mitä tapahtuu. Joona Helman, Roosa Rahkonen, Arttu Mustonen ja Jusra Safak ovat lähteneet rohkeasti mukaan seikkailuun. Kukaan heistä ei ole käynyt maassa aiemmin. Minulle maa on tuttu vaihtariajaltani pääkaupunki Akrassa. Nyt tutustumme kuitenkin siihen Gaanaan, jota minäkään en ole ennen nähnyt. Mä odotan, niin kuin, mitä tästä tulee, että onko mä nyt ihan pakannut oikeat vaatteet mukaan. Kokeillaan useita eri paikallisia töitä ja tutustutaan gaanalaisen työläisen arkeen. Be careful not to fall in the water. Noni, nyt alkaa työnteko. Tuolta tulee just vettä. Me tehdään scrumble, scrumble, scrumble. Smashing, smashing. Meille sanottiin, että jos me mennään tonne, you die. Mun mielestä tuntuu aika erikoiselle, että tässä on tehty tämmönen sukupuolijaottelu. Aika jännää, että täällä ei ole niinku naisia. Siis mä sanoin, että tää näyttää niinku olisiko leffasetissä ihan vaan se, että tää näyttää niin epätodellista, että tällaista ei niinku ikinä nähnyt mitään vastaavaa. Hirveetä, inhottavaa, kuvottavaa. Työpäivien aikana fyysiset rajat tulevat vastaan. So you're supposed to plant 10,000 today. 10,000 a day? Yeah, yes. But how many people are doing that? Three people. Toi maa ei ole ollenkaan pehmeetä, vaan se on sellaista kuivaa, kovaa kiveä ja sitä pitää niinku oikeasti lyödä sinne. Itäs? Siis miten se voi mennä tuolta? Siis ei! After the cocoa is well dried, you will send the cocoa to those who buy it and there will be no money. Yeah. There will be no money. No. There will be no money to pay you. Mä väitän, että ei olisi näin manuaalista tämä homma, jos täällä olisi pelkästään miehiä töissä, koska kyllä se näkee jo tässä, että tuolla noiden sähköllä toimivien masinoiden ääressä on ne miehet, jotka painaa sitä nappulaa. Eli meillä pojat tekee 4 kädellä, tai naiset tekee siis 1 kädellä. Kelatkaa, miten paljon ne on treenannut tätä. Hikipisaroista huolimatta kaikkein vaikeinta on oman etuoikeuden kohtaaminen. Mä lupasin, että mennään rannalle. Täällä me nyt ollaan. Me ei jouduta kokemaan mitään tällaista meidän elämässä. Eihän me jouduta minkään näennäisesti likaisen veden kanssa ainakaan ikinä ole mitenkään tekemisissä. We will not just complain about problems, but we will solve problems. So that is our goal. Kaikki koettu ei ole vain vaikeaa. Gaanasta, uudesta kulttuurista ja toisten seurasta myös nautitaan. Onpas hän painava, herra jumala. Tää on sellainen juttu, mistä mulla tulee nyt niinku toiveikas fiilis. Yeah, that's amazing. We reading. Oh. We are uprooting. Ei oo myöskään tällaiseen totta. Siis mihin me ollaan totuttu ihan oikeesti? Istumaan sohvalla ja syömään pullaa oikeesti. Se on se, mihin me ollaan totuttu.